Mitä ajatteet sanasta kehitysvammainen? No, minä olen tullut vammani kanssa hyvin toimeen. Jotta en minä nyt siitä mitään pahaa ajattele. Jos joku kammoksuu sitä, minkämoinen mä oon, niin en mä siitä mitään piittaa. No se on sinällänsä se on niinku leimaava, koska se me viitataan aina tuolla työpaikoilla, ainakin mun mielestä. Joku voi olla eri mieltä asiasta, mutta mun mielestä se tuntuu leimaavalta, että kun se viitataan enemmän sinne niinku vaikeisiin vammaisiin. Eli kun meitä on lieviä ja vaikeita vammaisia. Mun henkilökohtainen mielipide sana kehitysvammaisuus. No se on aika loukkaava nimi, että sä oot niinku kehittyneesti vammanen. Niin se sana vamma siinä. Niin, no jos sä oot jäänyt kehityksestä jälkeen, niin ei se välttämättä luokitella, että sä oot just silloin vammanen. Että sä oot ihan kuka tahansa normaali Matti Meikäinen menee tuolla kaupungilla. Vaan se, että sä sulla on tiettyjä rajoitteita, mutta se sana kehitysvammaisuus on aivan liian väärä sanamuoto. No minä ajattelin, että se on kuitenkin semmoinen, kun vertaa johonkin aikaisempaan kulttuuriin nimityksiä näin, niin ehkä joissakin tässä voi tuntua jonkun verran leimaavalta ja semmoiselta, mutta kuitenkin semmoinen koen, että ainakin neutraalimpi kuin joskus kuulemma joskus vuosikymmeniä sitten on erilaisia nimityksiä käytetty ja näin, niin sillä tavalla, että voihan toki korvaavakin, mutta koen, että kuitenkin suht neutraali ja semmoinen, mistä... Kyllähän minä olen sitä kehitysvamma-sannaa ajatellut, kun minäkin olen sitä sukupolvea, joka on kaikki ne vanhat termit käynyt. Minähän olen sinä päätät kirjassa on sen hyvin olennaisesti kertonut, että siinähän minulla on sellainen toivo, että siinä kirjan lauseen lopussa toivottavasti saisin poistua jollain muulla nimellä. Niin en tiedä sitten, että kun tässä tämä ikääntyminen lähestyy mulla tässä kohta horisontissa, niin että mitenköhän mulle sitten käy, että luokitteleekohan ne erityisvanhukseksi. Että tuntuu, että tässä ei niinku mikään, vaikka ne kuinka tuo viisas puoli keksii noita nimiä, niin tuntuu, että ne ei niinku keksi mitään. Että mulla on kyllä se, että minä olen kyllä on joskus nuorena niin kuin kärsinyt siitä, että mulla on ollut se kehitysvamman nimi, mutta minä sitten ajan myötä sitten tajusin, että kun se kerran synnynnäisesti on, niin sen kanssa on tultava toimeen. Mikä olisi sellainen sana, joka tulisi kehitysvamma-sanan tilalle? Minä olen miettinyt. Mutta ei ole justiin nyt tullut mieleen. No siis siinä mielessä niin kuin kyllä, että, niin kuin, että korvaisi sen kehitysvamma-sanan niin kuin erityinen. Erityinen tai sitten erityisryhmä. Sillä nimikkeellä sitä voisi paljon paremmin puhutella. Minun mielestä se, että voisi sanoa, sanotaan, että se on erilainen ihminen, erityinen. Minulla tulee mieleen uusi sana, erityinen. En tiedä, onko se hyvä, mutta se minulla ensimmäisenä tuli mieleen. Erityinen, no se on, joo, no se voi olla yksi semmoinen ihan hyväkin sana, että erityinen ihminen, että se ei viittaa hirveästi sinne niin kehitysvamman, että kaikki ollaan erityisiä jollain lailla. Kyllä. Ja näin. Aika hyvä termi omasta mielestä, vaikka niin virallinen ehkä, mutta kuitenkin niin esimerkiksi todeta vaikka, että erityistä tukea tarvitseva tai joku tämän kaltainen, niin koen, että se olisi ehkä ainakin jossain tilanteessa, tai no niin, esimerkiksi korvaavana ilmaisuna, niin minä ajattelen sillä tavalla, että siihen olisi hyvä tulla tilalle joku toinen sana, koska kehitysvamma ei ole sairaus, vaan se on ominaisuus meissä.
Ja joskus ihmisten on vaikea niin kuin ymmärtää sitä, että me kehitysvammaisetkin ollaan saanarvoisia kuin kaikki muutkin. Mutta kyllähän se tämä maailma niin raadollinen on, että kyllähän ne varmaan aina tulee meitä. Vaikka meille keksittäisiin mikä nimi tahansa, niin ainahan meitä sorretaan. Että ei sille maha mitään.